Hei, me on järjestettiin Ullamaija, teatteri Imatran näyttelijä, ja me luen teille Andersenin sadun Sata kieli. Kiinassa, senhän sinä kyllä tiedät, on keisari kiinalainen ja kaikki, jotka ovat hänen ympärillään, ovat kiinalaisia. Siitä on nyt monta vuotta, mutta juuri sen tähden kannattaa kuulla tarina ennen kuin sen unohtaa. Keisarin linna oli maailman komein. Kauttaaltaan hienosta posliinista. Niin kallis arvoisesta, mutta niin hauraasta, niin arasta, että oikein täytyy varoa sitä koskettamasta. Puutarhassa näki mitä ihmeellisempiä kukkia, ja kaikkein komeimpiin oli köytetty hopeakelloja, jotka soivat, jotta ei mentäisi niiden ohi huomaamatta kukkaa. Niin, kaikki oli niin tarkkaan laskettu keisarin puutarhassa ja se ulottui niin kauas, ettei edes puutarhurikaan tietänyt, mihin se loppui. Jos jatkoi kävelemestä, tuli mitä kauneimpaan metsään, jossa oli korkeita puita ja syviä järviä. Metsä ulottui aivan alas mereen, joka oli sininen ja syvä. Suuret laivat saattoivat purjehtia aivan oksien alle. Lehvistössä asui satakieli, joka lauloi niin ihanasti, että köyhä kalastajakin, jolla oli niin paljon muuta tekemistä, pysähtyi ja kuunteli, kun hän yöllä oli ulkona kokemassa kalaverkkoja ja silloin kuuli satakielen. Herra Jumala, kuinka se on kaunista, sanoi hän. Mutta sitten hänen täytyi hoitaa askareitaan ja hän unohti linnun. Mutta seuraavana yönä, kun se taas lauloi ja kalastaja tuli sinne ulos, sanoi hän saman, Herra Jumala, kuinka se sentään on kaunista. Kaikista maailman maista saapui matkustajia keisarin kaupunkiin ja he ihailivat sitä linnaa ja puutarhaa mutta kun he saivat kuulla satakielen sanoivat he kaikki se on sentään paras ja matkustajat kertoivat siitä kun he tulivat kotiin ja oppineet kirjoittivat monta kirjaa kaupungista linnasta ja puutarhasta mutta satakieltä he eivät unohtaneet ja se asetettiin kaikkein ylimmäs ja ne, jotka osasivat runoilla, kirjoittivat mitä kauneimpia runoja kaikki tyynni kielestä joka asui metsässä Syvänjärven rannalla. Nuo kirjat kiersivät ympäri maailman ja muutamat joutuivat sitten vihdoin keisarin käsiin. Hän istui kultatuolissaan, luki ja luki. Joka hetki hän nyökkäsi päätään, sillä häntä huvitti kuulla noita komeita kuvauksia kaupungista, linnasta ja puutarhasta, mutta satakieli on kuitenkin kaikkein paras, kirjoitettiin siinä. Mitä kummaa, sanoi keisari. Satakieli. Sitä hän en ensinkään tunne. Onko täällä sellainen lintu keisari kunnassani? Päälle päätteeksi vielä puutarhassani. Sitä en ole koskaan kuullut. Sellainen asia täytyy lukea, ja sitten hän kutsui kavaljeerinsa, joka oli niin ylhäinen, että kun joku, joka oli alhaisempi häntä, uskalsi puhua hänelle tai kysyä jotain, niin hän ei vastannut muuta kuin pe. Ja se ei merkitse mitään. Täällähän kuuluu olevan hyvin merkillinen lintu, jota kutsutaan satakieleksi, sanoi keisari. Sanotaan, että se on kaikkein paras suuressa valtakunnassani. Miksei minulle koskaan ole sanottu mitään siitä? Minä en ole koskaan kuullut sitä mainittavan, sanoi kavalieri. Sitä ei ole koskaan esitetty hovissa. Minä tahdon, että se tulee tänne illalla laulamaan minulle, sanoi keisari. Koko maailma tietää, mitä minulla on, enkä minä sitä tiedä. Minä en ole koskaan kuullut sitä mainittavan, sanoi kavalieri. Minä etsin sitä, minä löydän sen. Mutta mistä se oli löydettävissä? Kavalieri juoksi ylös ja alas kaikki portaat läpi salien ja käytävien. Ei kukaan niistä, jotka hän kohtasi, ollut kuullut puhuttavan satakielestä. Ja kavalieri juoksi taas keisarin luo ja sanoi, että se varmaan mahtaa olla satu, niiden sepittämä, jotka kirjoittavat kirjoja. Teidän keisarillisen majesteetin ei pidä uskoa, mitä kirjoitetaan. Se on keksintöä ja sellaista, jota sanotaan velhotaidoksi. Mutta sen kirjan, mistä minä olen tämän lukenut, sanoi keisari, on minulle lähettänyt suuri valtias Japanin keisari. Ja se, siis se ei saata olla valhetta. Minä tahdon kuulla satakielen. Sen pitää olla täällä tänä iltana. Sillä on korkein suosioni. Ja jollei se tule, niin koputetaan koko hovia vatsaan heti, kun se on syönyt illallisen. Chingpe, sanoi kavalieri ja juoksi taas ylös ja alas kaikki portaat läpi kaikki salit ja käytävät ja puoli hovia juoksi mukana, sillä he eivät tahtoneet, että heitä koputettaisiin vatsaan. Kyllä nyt kysyttiin merkillistä satakieltä, jonka koko maailma tunsi, mutta hovissa ei kukaan. Vihdoin he tapasivat pienen köyhän tytön keittiössä. Hän sanoi, hoi jumala, satakieli, sen tunnen hyvin. Niin, kyllä se osaa laulaa. Joka ilta on minulla lupa viedä vähän jätteitä pöydästä kotiin kipeälle äiti raukalleni. Hän asuu rannassa. Ja kun minä sitten palaan takaisin, olen väsynyt ja lepää metsässä, niin kuulen satakielen laulavan. Vedet nousevat siinä silmiini. On niin kuin äitini suutelisi minua. Pikku palveriatar, sanoi kavalieri. Minä hankin sinulle vakinaisen toimen keittiössä ja luvan nähdä keisarin syövän, jos osaat johdattaa meidät satakielen luo, sillä se on saanut kutsun illaksi. Ja sitten he kaikki lähtivät metsään, missä satakielen oli tapana laulaa. Puoli hovia oli mukana. Heidän paraikaa kulkiessaan alkoi lehmä ammua. Oi, sanoivat hovijunkkarit, nyt se on käsissämme, Onpa sentään ihmeellinen voima tuollaisessa pienessä eläimessä. Minä olen aivan varmaan kuullut sen ennen. Ei, lehmät hän siellä ammuvat, sanoi pikkupalvelijatar. Me olemme vielä kaukana paikalta. Sammakot kurnuttivat nyt suossa. Kaunista, sanoi kiinalainen hovisaarnaaja. Nyt minä kuulen sen. Tuo muistuttaa pieniä kirkon kelloja. Ei, sammakothan siellä, sanoi pikkupalvelijatar. Mutta nyt minä luulen, että me pian saamme kuulla sen. Ja sitten alkoi satakieli laulaa. Se se on, sanoi pieni tyttö. Kuulkaa, kuulkaa, ja tuolla se istuu. Ja sitten hän viittasi pieneen harmaaseen lintuun ylhäällä oksalla. Onko se mahdollista, sanoi kavalieri. Sellaiseksi nyt en koskaan olisi sitä ajatellut. Kuinka se näyttää mitättömältä. Varmaan se on menettänyt värinsä nähdessään luonaan näin paljon ylhäisiä ihmisiä. Pikku satakieli, huusi pieni palvelijata raivan ääneen. Armollinen keisarimme soisi niin mielellään, että sinä laulaisit hänelle. Varsin mielelläni, sanoi satakieli, ja lauloi niin, että oli ilo kuunnella. On kuin kuulisi lasikellojen soivan, sanoi kavalieri. Ja entä sitten tuo pieni kurkku, kuinka se toimii? On kummallista, ettei me koskaan ole kuulleet sitä ennen. Se tulee saavuttamaan suuren sukseen hovissa. Laulanko vielä kerran keisarille? sanoi Satakieli, joka luuli, että keisari oli mukana. Oivallinen pieni satakieli, sanoi kavalieri. Minulla on suuri ilo kutsua teidät hovijuhlaan illalla, jolloin te tulette lumoamaan hänen keisarillisen armonsa erinomaisella laulullanne. Lauluni soveltuu parhaiten luonnon helmaan, sanoi Satakieli, mutta seurasi kuitenkin mielellään. Hän kuuli, että keisari sitä halusi. Linna oli pantu oikein juhlaasuun. Seinät ja lattiat, jotka olivat posliinia, loistivat mo monien tuhansien kultalamppujen valossa. Mitä kauneimpia kukkasia, jotka saattoivat helistä oikein hyvin, oli asetettu käytäviin. Siellä oli juoksua ja vetoa, mutta niinpä soivat nyt juuri kaikki kellot, niin ettei voinut kuulla sanaakaan. Keskellä suurta salia, missä keisari istui, oli asetettu orsi ja sillä piti satakielen istua. Koko hovi oli sien, siellä ja pieni palveriatar oli saanut luvan seisoa oven takana, koska hänellä nyt oli todellisen keittiöpalvelijan arvonimi. Kaikki hovel, olivat parhaimmissa juhla asussaan, ja kaikki he katsoivat pieneen harmaaseen lintuun, jolle keisari nyökytti päätään. Ja satakieli lauloi niin kauniisti, että kyyneleet nousivat keisarin silmiin. kyynelet valuivat alas hänen poskiaan, ja silloin lauloi satakieli vieläkin kauniimmin. Laulu meni oikein sydämeen. Ja keisari oli kovin iloinen, ja hän sanoi, että satakielen pitää saada hänen kultatohvelinsa kannettavaksi kaulassa, mutta satakieli kiitti. Se oli jo saanut palkintoa tarpeeksi. Minä olen nähnyt kyyneliä keisarin silmissä. Se on minulle runsain aarre. Keisarin kyynelissä on ihmeellinen voima. Jumala tietää, että olen tarpeeksi palkittu. Ja sitten se taas lauloi suloisin hartain äänin. Se on suloisinta kiemailua, mitä tunnen, sanoivat naiset ympärillä. Ja sitten he ottivat vettä suuhunsa nielläkseen, kun joku puhui heille he luulivat hekin olevansa satakieliä. Niin, ja lakeijat ja kamarineidit antoivat tietää, että hekin olivat tyytyväiset, ja se merkitsee paljon, sillä he ovat kaikkein vaikeimmat tyydyttää. Niin, satakieli todella oikein onnistui. Sen piti nyt jäädä hoviin. Sillä piti olla oma häkkinsä sekä vapaus kävellä kaksi kertaa päivällä ja kerran yöllä. Se sai mukaansa 12 palvelijaa, Jokainen oli pannut silkkinauhan sen jalan ympäri ja jokainen piti lujasti kiinni. Siitä kävelystä ei ollut ensinkään huvia. Koko kaupunki puhui tuosta merkillisestä linnusta ja jos kaksi ihmistä kohtasi toisensa, niin ei toinen sanonut muuta kuin sata ja toinen sanoi kieli. Ja sitten he huokasivat ja ymmärsivät toisensa. Niin, yksitoista ruokakauppia lasta sai nimensä linnun mukaan, mutta kenelläkään niistä ei ollut yhtään säveltä rinnassaan. Eräänä päivänä keisarille tuli suuri käärö, johon oli kirjoitettu satakieli. Eh, tuossapa nyt saamme uuden kirjan kuuluisasta linnustamme, sanoi keisari. Mutta se ei ollutkaan mikään kirja. Se oli pieni taidon näyte. Rasjassa oli keinotekoinen satakieli, jonka tuli olla elävän kaltainen, mutta johon oli kauttaaltaan upotettu timantteja, rubiineja ja safiireja. Niin pian kuin keinotekoinen lintu vedettiin, osasi se laulaa yhden niistä kappaleista, jotka oikea lauloi, ja silloin heilui pyrstö ylös ja alas ja kimmelsi hopeaa ja kultaa. Kaulassa oli pieni nauha ja siihen oli kirjoitettu: Japanin keisarin satakieli on köyhä Kiinan keisarin satakielen rinnalla. Se on kaunista, sanoivat he kaikki. Ja se, joka oli tuonut keinotekoisen linnun, sai heti keisarillisen satakielen tuojan arvonimen. Nyt niiden pitää laulaa yhdessä. Siitäpä tulee duetto. Ja sitten niiden piti laulaa yhdessä, mutta se ei oikein tahtonut käydä, sillä oikea satakieli lauloi omalla tavallaan ja keinotekoinen lintu rattaillaan. Siinä ei ole mitään vikaa, sanoi soittomestari. Se pysyy ehdottomasti tahdissa ja on kokonaan minun kouluani. Sitten keinotekoisen linnun piti laulaa yksinään. Sen menestys oli yhtä suuri kuin oikeankin ja lisäksi se oli niin paljon kauniimpi katsella. Se kimmelsi kuin rannenrenkaat ja rintaneulat. Kolme ja kolmekymmentä kertaa lauloi se yhden ja saman kappaleen, eikä se kuitenkaan ollut väsynyt. Ihmiset olisivat mielellään kuulleet sen taas uudestaan. Mutta keisari arveli, että nyt pitää elävänkin satakielen taas vähän laulaa. Mutta missä se oli? Ei kukaan ollut huomannut, että se oli lentänyt avoimesta ikkunasta vihreihin metsiinsä. Mutta mitä tämä on, sanoi keisari. Ja kaikki hoviväki väki moitti satakieltä, että se oli hyvin kiittämätön eläin. Meille jäi tos toki parempi lintu, sanoivat he. Ja sitten keinotekoisen linnun piti taasen laulaa. Ja kolmennen, kerran he saivat kuulla saman kappaleen. Mutta he eivät vielä kokonaan osanneet sitä, koska se oli niin vaikea. Ja soittomestari kehui lintua niin erinomaiseksi, niin jopa hän vakuutti, että se oli parempi kuin oikea satakieli. Eikä vain vaatteiden ja monien kauniiden timanttien takia, vaan myöskin sisäisesti. Sillä katsokaa, hyvät herrasväet, keisari ennen kaikkea. Oikeasta satakielestä ei koskaan voi arvata, mitä siitä tulee, mutta keinotekoisessa linnussa on kaikki määrättyä. Niin tulee olemaan, eikä toisella tavalla. Kaikki voi selittää, sen voi hajoittaa ja näyttää inhimilliselle ajattelulle, kuinka rattaat sijaitsevat, kuinka ne käyvät ja kuinka toinen seuraa toista. Aivan kuin minun suustani, sanoivat he kaikki. Ja soittomestari sai luvan seuraavana sunnuntaina näyttää linnun kansalle. Kansan piti myöskin kuulla sen laulavan, sanoi keisari. Ja kansa kuuli sen ja kävi niin tyytyväiseksi, kuin olisi juonut itsensä hyvän tu tuuliseksi teevedestä, sillä se nyt on aivan kiinalaista. Ja kaikki sanoivat silloin. Ei. Ja nostivat ilmaan sen sormen, jota sanotaan nuolusormeksi, ja sitten he nyökkäsivät. Mutta köyhä kalastaja, joka oli kuullut oikean satakielen, sanoi, kyllä tämä kuulostaa kaunilta ja muistuttaa myöskin, mutta jotakin puuttuu, en tiedä mitä. Oikea satakieli oli karkotettu maasta ja valtakunnasta. Keinotekoisen linnun paikka oli silkkityynyllä aivan keisarin vuoteen ääressä. Kaikki lahjat, jotka se oli saanut, kulta ja jalokivet, olivat sen ympärillä ja Arvon nimeltään se oli kohonnut korkeakeisarilliseksi yöpöytälaulajaksi ensimmäiseen arvoluokkaan vasemmalle puolelle. Sillä keisari laski sen puolen olevan ylhäisimmän, millä sydän oli ja keisarinkin sydän on vasemmalla puolella. Ja soittomestari kirjoitti 25 nidettä keinotekoisesta linnusta. Se oli niin oppinutta ja pitkää ja täynnä kaikkein vaikeimpia kiinalaisia sanoja, ja kaikki ihmiset sanoivat lukenensa ja ymmärtäneensä sen, sillä muutenhan he olisivat olleet tyhmät ja heitä olisi koputettu vatsaan. Niin meni kokonainen vuosi, keisari Hovia, kaikki muut kiinalaiset osasivat ulkoa keinotekoisen linnun laulun, jokaisen pienen kulahduksen, mutta juuri sen tähden he pitivät nyt kaikkein enimmin siitä. He saattoivat itse laulaa mukana ja sen he tekivät. Katupojat lauloivat tsi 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 kluu klu, klu, klu. ja keisari lauloi sen, niin varmaan se oli kaunista. Mutta eräänä iltana, juuri kuin keinotekoinen lintu lauloi, ja keisari makasi vuoteessa ja kuunteli sitä, kuului linnun sisästä, svup, jokin meni rikki. Kaikki pyörät hyrräsivät ja sitten lakkasi musiikki. Keisari hypähti heti vuoteesta ja kutsutti henkilääkärinsä, mutta mitäpä hän voi auttaa? Sitten he haettivat kellosepä ja paljon puhumisen ja katsomisen perästä hän sai linnun kutaa kuinkin kuntoon, mutta hän sanoi, että sitä piti hyvin säästää, sillä sen tapit olivat kovin kuluneet eikä ollut mahdollista panna uusia, musiik uusia musiikkia turmelematta. Oli suuri suru. Vain kerran vuodessa uskallettiin antaa keinotekoisen linnun laulaa ja sekin oli liikaa mutta sitten piti soittomestari pienen puheen käyttää noita vaikeita sanoja ja lausui, että kaikki oli yhtä hyvin kuin ennenkin ja niin oli kaikki yhtä hyvin kuin ennenkin. Nyt oli viisi vuotta kulunut ja maa sai todella suuren surun, sillä pohjaltaan kaikki pitivät keisaristaan. Nyt hän oli sairas eikä voinut elää, niin sanottiin. Uusi keisari oli jo valittu ja kansa seisoi ulkona kadulla ja Kysyi kavaljeerilta, kuinka heidän keisarinsa voi. Peh, sanoi hän ja ravisti päätään. Kylmänä ja kalpeana keisari makasi suuressa muhkeassa vuoteessaan. Koko hovi luuli häntä kuolleeksi ja jokainen heistä juoksi pois tervehtimään uutta keisaria. Kamaripalvelijat juoksivat ulos puhumaan tästä ja linnan piijat pitivät suuria kahvikestejä. Kaikkiin saleihin ja käytäviin oli levitetty verkaa, jottei kuuluisi kenenkään askelia, ja sen tähden siellä oli niin hiljaista, niin hiljaista. Mutta keisari ei ollut vielä kuollut. Kankeana ja kalpeana hän makasi komeassa sängyssä, jolla oli pitkät samettiverhot ja raskaat kultatupsut. Ylhäällä oli ikkuna auki ja kuu paistoi keisari ja keinotekoiseen lintuun. Keisarin raukka tuskin saattoi hengittää. Oli kuin jokin olisi istunut hänen rintansa päällä. Hän avasi silmänsä ja Silloin hän näki, että kuolema se oli, joka istui hänen rintansa päällä ja oli ottanut päähänsä hänen kultakruununsa ja piti toisessa kädessään keisarin kultasapelia, toisessa hänen mahtavaa lippuaan. Ja ylt ympäri suurten samettisten vuodeuudinten poimista, poimuista pisti esiin kummallisia päitä, toiset hyvin rumia, toiset suloisen lempeitä. Ne olivat kaikki keisarin hyvät ja huonot teot jotka katselivat häneen nyt, kun kuolema istui hänen sydämensä päällä. Muistatko sen? kuiskasi toinen toisensa jälkeen. Muistatko sen? Ja sitten ne kertoivat hänelle niin paljon, että hiki tunki esiin hänen otsaltaan. Sitä en koskaan ole tietänyt, sanoi keisari. Soittoa, soittoa, suuri kiinalainen rumpu, hän huusi, etten toki kuulisi kaikkea, mitä ne sanovat. Ja ne jatkoivat, ja kuolema nyökkäsi niin kuin kiinalainen kaikkeen, mitä sanottiin. Soittoa, soittoa, huusi keisari. Sinä pieni suloinen kultalintu laula, toki laula. Minä olen antanut sinulle kultaa ja kalleuksia. Olen itse ripustanut kulta tohvelini kaulaasi. Laula, toki laula. Mutta lintu pysyi hiljaa. Ei ollut ketään vetämässä sitä, eikä se muutoin laulanut. Mutta kuolema jäi katselemaan keisariin. Suurin tyhjin silmäkuopin, ja siellä oli niin hiljaista. Niin hirvittävän hiljaista. Silloin kajahti aivan likeltä ikkunaa, mitä kaunein laulu. Pieni elävä satakieli istui oksalla. Se oli kuullut keisarinsa hädästä ja oli sen tähden tullut laulamaan hänelle lohdutusta ja toivoa. Ja sitä myöten, kun se lauloi, kävivät haamut kalpeammiksi ja kal kalpeammiksi. Veri joutui yhä vilkkaampaan liikkeeseen keisarin heikossa ruumissa. Ja itse kuolemakin kuunteli ja sanoi, Jatka, pieni satakieli, jatka. Kyllä, jos annat minulle muhkean kultasapelin. Kyllä, jos annat minulle upean lipun. Jos annat minulle keisarin kruunun. Ja kuolema antoi jokaisen kalleuden yhdestä laulusta. Ja satakieli jatkoi vielä lauluaan. Ja se lauloi hiljaisesta hautausmaasta, missä valkoiset ruusut kasvavat, missä seljäpuu lemuaa ja missä jälkeen jääneiden kyynedeet kostuttavat tuoretta nurmea. Silloin kuolema alkoi ikävöidä puutarhaansa, ja se liiteli kylmänä valkoisena sumuna ikkunasta. Kiitos, kiitos, sanoi keisari. Sinä taivainen pieni lintu, minä kyllä tunnen sinut. Minä karkoitin sinut maasta ja valtakunnasta, ja sinä lauloit pahat näyt vuoteeni luota. Sait kuoleman pois sydämeltäni. Kuinka minä palkitsenkaan sinua, sinä olet palkinnut minut, sanoi Satakeli. Sain kyynelet nousemaan silmiisi, kun ensi kerran lauloin. Sitä en koskaan unohda. Ne ovat niitä jalokiviä, jotka virvoittavat laulajan sydäntä. Mutta nukun nyt ja parane ja voimistu. Minä laulan sinulle. Ja se lauloi. Ja keisari vaipui uneen. Niin lempeä ja virvoittava oli tuo uni. Aurinko paistoi häneen ikkunoista, kun hän voimistuneena ja terveenä heräsi. Kukaan hänen palvelijoistaan ei vielä ollut palannut, sillä he luulivat, että hän oli kuollut. Mutta Satakieli istui vielä ja lauloi. Sinun täytyy pysy aina pysyä luonani, niin sanoi keis keisari. Sinun pitää laulaa vain kun itse tahdot, ja keinotekoisen linnun minä lyön tuhansiksi kappaleiksi. Älä tee sitä, sanoi Satakieli. Sehän on tehnyt sen hyvän, minkä se saattoi tehdä. Pidä se niin kuin ennenkin. Minä en voi elää ja olla linnassa. Mutta anna minun tulla, kun itse haluan. Silloin minä illoin istun oksalla tuolla ikkunan luona ja laulan sinulle, että kävisit iloiseksi ja samalla miettiväksi. Minä laulan sekä onnellisista että niistä, jotka kärsivät. Minä laulan pahasta ja hyvästä, jota ympärillesi pidetään salassa. Pieni laululintu lentää ympäri, lentää köyhän kalastajan luo talonpojan katolle, jokaisen luo, joka on kaukana sinusta ja hovistasi. Minä rakastan sydäntäsi enemmän kuin kruunuasi ja kuitenkin ympäröi kruunoa jokin pyhä tuoksu. Minä tulen, minä laulan sinulle, mutta yksi sinun täytyy luvata minulle. Kaikki, sanoi keisari ja seisoi siinä yllä kuninkaallinen puku, johon hän itse oli pukeutunut ja kohotti sapelin, joka oli raskasta kultaa rintaansa kohti. Yhtä sinulta pyydän. Älä kerro kenellekään, että sinulla on pieni lintu joka sanoo sinulle kaikki, niin käy vielä paremmin. Ja sitten satakieli lensi pois. Palvelijat tulivat katsomaan kuollutta keisariaan. Niin, siinä he seisoivat ja keisari sanoi, hyvää huomenta. Sen pituinen se.